Morjes ja tervetuloa toisen jakson pariin. Olen Teuvo Kauppi ja tänään meillä on vieraana lääkäri Janne Blomendal. Hän kertoo kokemuksistaan ja työskennellystään sairaalatyössä korona-aikana sekä silloisista ihmisoikeusrikkomuksista. Oliko rajoitukset mielivaltaisia vai perustuiko ne tilastoihin ja faktoihin? Moi, mä oon Janne Blomendal, mä oon 51-vuotias, 3 pojan, 1 tytön isä ja 1 vaimon mies. 31 vuotta ollaan oltu naimisissa jo. Ja mä oon ammatiltani lääkäri. Vuonna 2000 oon valmistunut ja mä oon suurimman osan työurasta ollut terveyskeskuksessa omalääkärinä, niin kuin parhaillaankin oon. Ja olen ollut myös ulkomailla töissä 2005 vuodesta 6 vuotta Kaakkois-Aasiassa sellaisessa maassa kuin Laos, eli kommunistisessa maassa, jossa tämä hallitus oli aika tämmöinen kontrolloiva ja muun muassa sananvapaus oli vahvasti semmoinen asia, että ei siellä oikein sananvapautta ollut ja muun muassa kristittyä väestöä kohtaan kohdistui aika lailla kaikenlaista painetta. Ja olin siellä tämmöisen FIDA-lähetysjärjestön lähettämänä tämmöisessä kyläkehityshankkeessa ja ihan tämmöistä ihan ruohonjuuritason terveydenhuoltoa, että aloitettiin siitä, että opetettiin ihmisille käsienpesua ja saatiin hyviä tuloksia, tripulitaudit väheni ynnä muuta. Mutta nyt olisi tarkoitus sitten kertoa vähän korona-ajan kokemuksia ja kokemuksia koronapassista. Ja jotta siihen koronapassiin päästään, niin pitää varmaan vähän kerrata, että mitä korona-aikana tapahtui. Haluan ottaa teidät mukaan tämmöiselle pienelle matkalle korona-aikaan. Kaikkihan alkoi 2019 loppuvuodesta. Silloin kuultiin uutisia tämmöisestä uudesta virussairaudesta tai uudesta hyvin helposti tarttuvasta ja erittäin vaarallisesta taudista. Pikkuhiljaa uutiset täyttyi tällä koronauutisella, että se oli päivästä toiseen, aamusta iltaan koronauutista ja sitä kesti ja pitkään. Ja mä muistan niitä ensimmäisiä kuvia ja videoita, mitä sieltä Wuhanista näytettiin, niin siellä oli ihmisiä, jotka tämmöisessä valvontakamerakuvassa kaatu kuolleena maahan, vähän otti käsillä vastaan kaatuessaan ja se uutisointi oli, että tämä on nyt tämän viruksen aiheuttamaa tautia, eli ihmiset kuoli pystyyn ja sitten oli valokuvia, missä kuollut ihminen makaa siellä kadulla, on maski päässä, maski naamalla kuolleena ja sitten siinä vieressä on näitä tämmöisiin suojavarusteisiin pukeutuneita ammattilaisia terveydenhuollon työntekijöitä ja viesti oli, että kadullekin ihmiset kuolee tästä uudesta sairaudesta ja se viesti tuli hyvin selvänä esille, että tämä on nyt vakava juttu, tämä tulee leviämään, tämä tulee koskettamaan kaikkia ja kaikkien kuuluu pelätä. Ja kyllähän se melkoista pelkoa herätti ihan joka puolella. Ja itse sitten vähän oli sille, että mitäs tässä tulee tapahtumaan, kun terveyskeskuksessa työskentelen, niin tiesin, että tämä jossain vaiheessa tulee myös meillä täällä Suomessa vastaan ja mä tuun olemaan siellä ikään kuin etulinjassa diagnosoimassa näitä koronatartuntoja ja myös altistumaan sille koronalle. Ja mä muistan, kun uutisoitiin tästä ikään kuin tästä taudin löytäneestä kiinalaisesta lääkäristä, joka oli silmälääkäri, niin hänestä uutisointi ikään kuin tämmöisenä tietynlaisena sankarina, että hän oli siellä etulinjassa. Ensinnäkin hän löysi tämän sairauden ja se sitten nousi julkisuuteen ja hän oli tämän viruksen paljastaja ja hänestä uutisoitiin sitten, että nyt hän on sairaalassa. Oli valokuvia siitä, että hän makaa siellä happimaskinaamalla ja sitten
seurasi lisää uutisia, että se on koronaviruksen takia sairaalassa ja lopulta tuli uutinen, että hän on kuollut. Ja lääkärinä sitä mietti, että että tämmöinen nuori lääkäri hoiti näitä koronapotilaita ja lopulta kuolema niitti. Ja nyt se on tulossa tänne Suomeen ja mä oon etulinjassa, että sitä miettii, että no en mä kuolemaa pelkää, että mulla on asiat yläkerran kanssa kunnossa, mutta mulla on lapsia ja on asuntolainaa, että ei tämä nyt oikein sovi tähän kuvioon. Että kyllä siinä oli semmoista huolta itselläkin. Ja sitä uutisoitiin niin paljon, että kyllä sitä huolta ja pelkoa oli hyvin laajalti Suomessa ja koko maailmassa. Ja tietyllä tavalla kypsyteltiin ihmisiä ottamaan vastaan mitä tahansa ja kyllähän siellä mitä tahansa sitten tuli. Ja ihan tuolta terveydenhuollosta, mitä se vaikutti sinne, niin kaikki alettiin, mitä tehtiin, niin tehtiin koronan ehdoilla. Et toki me alettiin valmistautumaan siellä terveydenhuollossa sille valtavalle tappavalle aallolle, mikä oli tulossa Suomeen. Ja sitä odoteltiin ja jossain vaiheessa rupesi näyttää siltä, että ei se oikein tulekaan. Meillä oli toiminta muuttunut semmoiseksi, että siellä oli terveyskeskuksissa oli puhdas puoli ja niin sanottu likainen puoli. Eli kaikki infektio-oireiset tutkittiin ihan erillisessä tilassa. Siinä oli erillinen sisäänpääsy ja jos jollain oli nuha tai oli aivastanut, niin infektiovastaanotolle. Tai jos vaikka olisi peräpukamat ollut vaivana, mutta jos oli infektio-oireita, niin se oli sinne infektiovastaanotolle. Että se toiminta oli tietyllä tavalla niin 2 paikassa koko aika. Ja näitä tartuntojakin jonkin verran löydettiin, ei niitä paljon ollut, ei ollut kovin vakavasti sairaita. Niitä kyllä sairaalassa oli. Olen nähnyt semmoisia keuhkokuvia, jossa tauti on tuhonnut keuhkot pitkälti, että on rumaa katsottavaa. Että kyllä siellä niin kuin vakavasti sairastuneitakin oli sitten joko itse tautiin tai jälkitautiin tai johonkin. Mutta aika vähän tämmöisiä vakavasti sairastuneita sinne käytännössä tuli. Ja kuitenkin toiminta pyöri hyvin vahvasti sen koronan ympärillä. Ja moni ei uskaltanut lähteä oikein kotoa minnekään, koska pelättiin sitä virusta ja moni jätti ehkä kontrollit väliin ja moni jätti hakeutumatta sitten jonkun vaivan vuoksi sinne lääkäriin. Ja väitän, että tämä on ollut semmoinen yksi tuhoisa seuraus niin kuin koronan takia, että ihmiset ei ole hakenut apua silloin, kun olisi ollut hyvää apua saatavana ja ne asiat viivästyy. Ja se on varmasti yksi asia, mikä nostaa näitä kuolintilastoja. Ja näin se pikkuhiljaa aika kului ja toiminta jatkui tämmöisenä outona ja siinä vähän niin kuin ruvettiin lääkärien keskenkin miettiä, että tämmöistäks tämä nyt on, koska palataan vanhaan. Eli kun meillä oli ne infektiovastaanotto ja tavallinen vastaanotto erikseen ja no sitä kuitenkin jatkettiin ja näitä tartuntoja etsittiin ja tartuntoja löydettiin ja sitten näillä, joilla oli tartunta, niin heidän kontaktejaan jäljiteltiin ja sitten alkoi tulla tämmöistä vähän jännältä tuntuvaa lisää siihen, että oli näitä erilaisia rajoituksia, että eristettiin Uusimaa ja ihmisiä laitettiin karanteeniin, kokoontumiset kiellettiin ja erityisesti tämä karanteeniasia mietitytti sitten, eli siinä oli, jos joku todettiin koronapositiiviseksi, niin hänen perusoikeuksiaan poljettiin siinä mielessä, että hänet laitettiin karanteeniin kotiin. Ja hän ei saanut sieltä poistua. Siellä ei ollut poliisit ovella kyllä niin kuin vahtimassa, mutta jos tämmöinen karanteenin rikkoja tiedettiin, että jossain on, niin saatettiin poliisit hälyttää perään. Ja sitten oli tämä altistumisen kysymys, jos
joku oli jossain kaupassa tai muussa tilassa ollut ja todettiinkin sitten koronapositiiviseksi, niin hän oli altistanut ihmisiä koronalle. Ja se periaate, että millä katsottiin joku altistuneeksi, niin se oli mielenkiintoinen. Ja semmoinen sääntö oli jossain vaiheessa, että jos on samassa tilassa ollut vähintään 15 minuuttia koronapositiivisen kanssa, niin katsottiin altistuneeksi. Mä mietin, että entä sitten 3 minuuttia tai 16 minuuttia tai 14 minuuttia, että se oli semmoinen raja, että mihin tämä perustuu, tämä raja. Ja samoihin aikoihin moni oli kyseenalaistanut niin netissä, Twitterissä oli paljon juttuja siitä, että kaikki ei ollut näistä rajoituksista samaa mieltä. Ja niitä kyseenalaistettiin ja myös mulle suoraan oli henkilöitä, jotka kysyivät, että miksi näin tehdään ja pitääkö nämä tilastot paikkansa. Ja mä olin silleen, että juu, kyllä nämä on niin kuin viranomaiset tietää hyvin, he tekee asiat hyvin. Ja sitten oli vähän silleen, että mulla ei ollut oikein hyviä vastauksia antaa. Niin mä sitten näissä meidän paikallisissa lääkäripalavereissa siellä terveysasemalla, niin otin muutaman kerran esille, kun siellä oli tätä johtoakin mukana, että mä vilpittömästi uskoin, kun ihmisten perusoikeuksia rikottiin tai heidän liikkumistaan rajoitettiin, että siellä olisi selvät tämmöiset tieteelliset faktat heillä käytettävissä. Tämä perustuu nyt tähän tietoon ja tähän artikkeliin. Ja mä halusin tietää, että millä perusteella näitä perusoikeuksia rajoitettiin. Ja mä muutaman kerran kysyin sitten, että saisinko mäkin käyttöön sen tieteellisen näytön, millä perusteella näitä rajoituksia sitten tehdään ja näitä minuuttirajoja tai jotain niin kuin turvaväliä, mihin se perustuu, maskien käytöstä ja ynnä muusta. Ja tosiaan mä vähän niin kuin hassusti sinisilmäisesti uskon, että sieltä löytyy joku tämmöinen, että tähän se perustuu, että vähintään niin kuin sitten tuolla THL:n ja valtion tasolla olisi semmoinen jonkinnäköinen tietopaketti, mutta se vastaus, minkä mä sain, oli, että tämä on niin kuin tuolla jossain muualla korkeammalla taholla mietitty ja infektiolääkärit ja nämä viisaammat on miettinyt sen jossain ja me noudatetaan näitä sääntöjä. Ja näin jälkikäteen arvioituna, niin eihän monellekaan asialle ollut minkäännäköistä tieteellistä näyttöä. Ja mua vähän harmitti se, että miksei tämmöistä tietoa ole ja kuitenkin ihmisten perusoikeuksia rikottiin, niin rupesin niin kuin itse hakemaan sitä tietoa ja vertailemaan sitten puolesta ja vastaan argumentteja ja semmoinen ihan uusi maailma lähti avautumaan. Mutta samalla sitten siinä rinnalla näiden erilaisten rajoitusten ja muiden asioiden kanssa meni tämä rokotteen kehittäminen, eli tämmöinen kilpajuoksu. Lääkefirmat lähti kehittämään monenlaisia, niitä oli ilmeisesti satoja erilaisia rokotteita ja se, joka pääsisi maaliin ensimmäisenä, niin se olisi valtava kultakaivos näille ja siellä oli montakin tämmöistä lupaavaa rokotetta kehitteellä ja mä näitä uutisia aina kuulin silloin tällöin, että on lupaavia alustavia tuloksia ja sitten kun alettiin lähestyä loppuvuotta 2020, niin oli jo erittäin hyviä tuloksia ja lopulta olisi, että Pfizeri 95% teho, niin se oli semmoinen, että joo, mä haluan tuon Pfizerin, kun se on 95 ja nämä muut niin oli vain 90 tai 78%, en mä noita halua. Tämähän on semmoinen vähän vitsikin lääketieteen opiskelijoiden kesken, tai jos on joku lääketutkimus ja halutaan vapaaehtoisia sinne, niin lääketieteen opiskelijat on vapaaehtoisia. Eli tällä meikäläisillä on vähän tämmöinen sinisilmäinen luottamus siihen, että nämä asiat ei ole vaarallisia ja nämä on täysin riskittömiä ja mulle ei ainakaan voi mitään tapahtua. Niin mulla oli vähän semmoinen periaate noista, tai semmoinen ajatus rokotuksista. So now we have 2 vaccines that are really quite effective, highly effective, virtually 100% efficacious. Niin, ja sitten hyväksyttiin tämä hätäkäyttölupa. Siinä vaiheessa mä en hirveästi ollut perehtynyt, että miten ne
rokotteet toimi. Mua varoiteltiin, että älä ota, että tämä on ihan uusi tekniikka. Mä oon sille, että tämä on niin hyvin tutkittu ja niin laajasti, että kyllä, ja tästä on niin kuin vanhaakin kokemusta, koska se mRNA-tekniikka, niin siitähän oli kokemusta muista yhteyksistä ja oli semmoinen, että eihän tätä näin laajasti lähdettäisi levittämään, ellei se olisi niin kuin hyväksi todettu ja turvallinen. Ja tuli helmikuu vuonna 2021 ja koska me oltiin tämmöisissä niin kuin terveydenhuollossa ikään kuin kriittisessä tehtävässä, niin kun rokotteita oli liian vähän ja sitten näitä halukkaita oli paljon, niin rokotettiin ensin ne suurimmassa riskissä olevat ja sitten nämä niin kuin kriittisissä toimissa olevat, että me pystytään sitten hoitamaan näitä niin kuin koronapotilaita, kun se aalto tulee. Ja helmikuussa 2021 sain 2 viikon välein 2 ensimmäistä Pfizeria ja sitten syyskuussa sain 3. Pfizerin ja siinä vaiheessa en sen kummemmin ollut mitenkään huolissaan siitä, että mitä se mulle tekee. Ja tässä en mene siihen mutta tietyllä tavalla kun ei usko, että mitään pahaa voisi tapahtua, niin ei edes huomaa, jos itsellä tulee oireita. Tai läheisillä. It has nothing to do whether or not it's effective. We know it's highly effective. Highly effective. Mutta 21 vuosi eteni ja siinä helmikuun ja syyskuun välillä rupesi huomaamaan, että tämä yhteiskunnan ilmapiiri oli muuttunut jotenkin vielä oudommaksi. Jos se vuosi 20 oli outo, kaikki mitä tapahtui, niin vuonna 2021 se jotenkin vielä enemmän alkoi näyttää oudolta. Ja paljon puhutaan rasismista, kuinka rasismi on väärin. Totta kai rasismi on väärin, että meidän tulee rakastaa lähimmäistä niin kuin itseämme ja sille on väliä, että minkä värinen on ja mitä kieltä puhuu tai mitä uskontoa, mitä mieltä on asioista. Että me ollaan kaikki samalla viivalla, paitsi ollaanko. Kun tuli vuosi 20 ja 2021, niin tämmöinen pieni äänekäs lauma vastusti näitä erilaisia koronatoimenpiteitä ja myöskin vastusti rokotteen ottamista. Ja oli paljon tämmöistä niin kuin antirasismia, että ei saa haukkua ketään eikä saa nimitellä ketään, niin tämä rokottamattomien joukko ja nämä, jotka vastusti näitä rajoituksia, niin se oli semmoista vapaata riistaa. Ei ollut mitään rajaa mediassa, uutisoinnissa, lehdissä, nämä pop-tähdet ja Hollywood-tähdet, niin näitä rokottamattomia sai haukkua ilman rajoitusta. Ja myöskin kirkonmiehet osallistuivat tähän näin. Ja jotenkin se näytti niin kuin mun silmissä semmoiselta, että tämä on hyvin vierasta mulle. Mä en halua tämmöisessä yhteiskunnassa elää, mä en halua osallistua tämmöiseen, tämä on väärin. Ja silti sitä toitotettiin hyvin laajalti. Ja nämä, jotka oli eri mieltä, niin heihin kohdistui valtavaa tämmöistä syrjintää. Ja ehkä edelleenkin kohdistuu, mutta silloin varsinkin 21 vuonna se jotenkin alkoi korostumaan, kun tuli nämä rokotukset. Ja sitten se homma eteni siihen, että jossain päin keksittiin tämä koronapassi ja ruvettiin niin kuin miettimään, että toisaalta ajateltiin, että miten saadaan näitä nuoria miehiä ottamaan se rokote, miten saadaan rokotuskattavuutta isommaksi. Ja koronapassi oli siihen ratkaisu ja moni sitten ottikin sen takia, että pääsee baariin tai pikkujouluihin tai reissaamaan, otti sen rokotteen pelkästään sen takia. Ja niihin aikoihin oli kertynyt jo aika paljon tietoa siitä, että mikä se rokotteen teho ja hyöty oli. Nämä virukset muuttuu. Silloin elettiin tätä delta-variantin aikaa, mikä oli semmoinen melko paha variantti, mutta tämän Wuhanin rokotteen teho oli paljon heikompi.
Ja sitten oli toisaalta tätä valtavaa painostusta, että rokote piti ottaa. Ja sitten se seuraava askel sitten vielä, kun mentiin sinne vuoden loppua kohti, niin alettiin puhumaan sote-henkilöstön pakkorokotuksista. Mä käytän sitä pakkorokotustermiä, koska se kuvaa mun mielestä parhaiten. Ei siinä oikein vaihtoehtoa ollut. Ja niihin aikoihin elettiin siinä Deltan ja Omikronin aika, että Omikron teki tuloaan jo. Ja mä rupesin miettimään, että tällä ei ole minkäännäköistä perustetta tälle koronapassille. Jos rokote toimisi 100% ja se oli 100% turvallinen, niin ehkä sillä voisi jonkinnäköistä oikeutusta olla. Mutta ensinnäkin se, että oliko kyseessä edes yleisvaarallinen virus tai yleisvaarallinen tauti, ei ne kriteerit oikein missään vaiheessa kunnolla täyttynyt. Ja sitten toisaalta, oliko tästä rokotteesta, mikä siinä vaiheessa oli ollut alle vuoden käytössä, oliko siitä 5 vuoden tai 10 vuoden turvallisuusnäyttöä? No ei tietenkään ollut. Rokotetekniikka oli uusi ja kuitenkin mennään sinne solun sisälle ja vaikutetaan semmoisiin asioihin, mitä ei ole oikein tutkittu koskaan, ja sen suhteen pitäisi olla varovaisia. Mutta niin kuin ovet oli ihan sepposen selällään ja näitä rokotuksia annettiin ja sitten tuli vielä tämä painostus mukaan siihen. Ja niihin aikoihin, kun näistä sote-henkilöstön rokotuksista alettiin puhumaan, niin sitä tietoa tuli sen verran paljon ja se näyttö näiden rokotteiden tehosta oli niin huono, niin mä taas vilpittömästi uskoin, että päättäjät, että heillä olisi semmoisia asiantuntijoita, jotka kertoisivat, että tällä niin kuin 48A:lla ei ole minkäännäköisiä tieteellisiä perusteita, jos ei ole koronapassillakaan. Ja mä kuvittelin, että tämä tulee kaatumaan. Siinä joulukuun aikana sitä puhuttiin, mutta oli väärässä. Se nuijittiin läpi joskus joulukuun lopulla. No vielä senkin jälkeen mä kuvittelin, että kun koko aika tuli enemmän tietoa siitä, että miten se tauti on lievempi ja miten huono se rokotteen teho on ja mitä näitä potentiaalisia vaaroja ja riskejä tiedettiin näistä sydänlihastulehduksista, tiedettiin troponiininousuista ja kaikesta tämmöisestä, että miten voidaan esimerkiksi nuori 30-vuotias hoitaja tai lääkäri painostaa ottaa rokote, jolla niin kuin, että tuolla Briteissä oli tämmöinen viikoittainen raportti, missä raportoitiin nämä kaikki rokotetilastot ja siellä oli myöskin tämmöisiä NNV-tilastoja, että kuinka monta rokotetta pitää antaa tietylle ikäryhmällä, jotta voidaan estää 1 tartunta, niin ne lukemat oli aika huonoja, aika isoja. Ja se, että mennään näin tämmöisellä uudella tuotteella, jos ei ole pitkäaikaisnäyttöä, niin mennään painostaa laajaa joukkoa ihmisiä ottamaan rokote, niin se on niin kuin vastuutonta. Ja siinä oli vielä siihen helmikuun 1. päivään oli vielä aikaa, jolloin tämä 48A oli määrä niin kuin astua voimaan. Niin mä ajattelin, että vaikka se oli nuijittu se lakimuutos läpi, niin että se tullaan perumaan, ja koska se mua itseä kosketti. Mutta ei käynyt niin, että se helmikuun alkoi lähestymään ja mä mietin omalta osaltani, että mitä tekis. Ja täällä meillä kotona on peilejä ja mulla on täällä lapsia ja mä mietin, että mä haluan pystyä aamulla peilin edessä katsoa itseni silmiin ja katsoa lapsiani silmiin. Ja päätin, että mä en aio tähän osallistua enää, että omalta osaltani tämmöinen pieni ele, että mä kieltäydyn koronapassia näyttämästä, niin se olkoon mun osuus tässä hommassa. Ja tammikuuta elettiin ja helmikuun 1. päivä lähestyi ja ajattelin, että ehkä multa ei kysytäkään koronapassia, että mä jatkan vaan työskentelyyn. No siitä tuli tarkat ohjeet, että miten siellä työpaikalla pitäisi tämä koronapassi esittää. Siinä mielessä vähän hassu tilanne, että kaikki ties, että mä olin ottanut rokotteet, mutta silti se tämmöinen koronapassin näyttäminen joko kännykästä tai tulostetulla paperilla, niin se oli niin kuin se prosessi, mikä
piti tehdä, ja sehän oli tälleen laissa määrätty tai oli sieltä ylhäältä ohjeistettu, niin siitä pidettiin kiinni, ja se helmikuun 1. päivä lähestyi, ja multa tultiin jo kysymään, että sä et ole vielä näyttänyt koronapassia, että kaikki muut on näyttänyt, niin sanoin kyllä suoraan sitten, että en tule näyttämään, että tämä on väärin, tällä ei ole minkäännäköisiä tieteellisiä perusteita, ja tämä on tämmöistä perusoikeuksien loukkaamista muutenkin ihan laajemmaltikin, että tässä ei ole mitään järkeä. Ja rokotteista ei ole pitkäaikaista turvallisuusnäyttöä ja näin. Niin sitten kävi, että siellä ennen kuin kuuvaihde tuli, niin työnantaja totesi mulle, että muuhun suhtaudutaan kuin rokottamattomaan, ja 1. helmikuuta alkaen mä en saa jalallanikaan astua terveysaseman semmoisiin tiloihin ja käytäviin, jossa on mahdollisesti potilaita eli riskiryhmään kuuluvia. Ja mä totesin, että selvä. Mä en saanut potkuja, mulle järjestettiin etätöitä ja tämmöistä kotoa käsin tai sitten sieltä terveysaseman hallintorakennuksesta käsin tehtävää tämmöistä puhelintyötä ja reseptien uusintoja. Ja myöskin sain työskennellä tuolla koululääkärin tehtävissä, koska koulussa katsottiin, että siellä on perusterveitä, että siellä ei ole riskiryhmään kuuluvia, ja näille terveille perusterveille mä en olisi niin iso tämmöinen terveysuhka. Mä tämmöisen paidan ostin ihan sitä varten, että tässä lukee, että tämä on toxic biohazard, eli mä käytännössä olin tämmöinen tartuntatautivaarallinen syöpäläinen, ja mä en tosiaan saanut siellä vapaasti liikkua terveysaseman käytävillä. Ja lähinnä tämä oli huvittava tilanne, ei se minkäännäköistä henkistä kärsimystä aiheuttanut, mutta se viimeinen työpäivä silloin ennen sitä kuuvaihdetta, kun siellä omassa työhuoneessa olin ja keräilin sinne, meillä on omat työhuoneet, mulla oli muutamia tauluja ja omaa kelloa siellä pöydällä ynnä muuta, niin niitä omia kimpsoja ja kampsoja keräsin silloin tammikuun viimeinen päivä, niin se on jännä tunne. Mä en olisi voinut kuvitella, että se tuntuisi sellaiselta. Et toisaalta oli semmoinen olo, mulla on hyvä omatunto, mä tiedän, että mä teen oikein, mä teen sen, mikä mun pitää tehdä. Ja siinä mielessä semmoinen hyvä olo, mutta samalla semmoinen olo, että onko tämä piilokamera, ollaanko me jossain sirkuksessa, missä se sirkusmusiikki on. Että semmoinen, että ei tämä voi olla totta. Semmoinen epätodellinen olo. Mutta toisaalta sitten iski semmoinen niin kuin aika raju tunne, että tältäkö tuntuu näistä, jotka on joutunut oikeasti kärsimään siitä, että ei ottanut rokotteen. Tai on niin kuin jostain joutunut isommasta luopumaan. Ja jotenkin sain tuntea se, että tämmöiseltä tuntuu olla yhteiskunnan niin kuin sylkykuppina. Se oli jännä tunne. Ennen kuin siinä kun kieltäydyin tästä koronapassin näyttämisestä, niin ennen sitä mä olin päättänyt jo, että mä teen tämmöisen julkisen kirjeen, eli mä tein oikeuskanslerille tämmöisen kantelun siitä, että koronapassissa ei ole järkeä, ja se julkaistiin tuolla, mä olin tämmöisessä Järjen ääni ry:ssä, tai on vieläkin jäsenenä, niin julkaistiin siellä Järjen ääni ry:n sivustolla tämä oikeuskanslerille mennyt kirje, ja se oli silloin, oliko 31. muutama päivä ennen sitä, ja se sai lyhyessä ajassa kymmeniä tuhansia lukukertoja, ja se niin kuin nousi puheenaiheeksi. Mä julkaisin sen, lähetin sen meidän työporukan sähköpostiinkin, ja siellä sitten yksikin työkaveri totesi, että joo, mä luin toi sun manifestin, se minkälaista palautetta se toi, niin se on semmoinen asia, minkä mä haluan tuoda esille tässä vielä lopuksi.
Mutta niin kuin, se herätti monenlaista palautetta laajaltikin. Mutta ennen kuin mä menen näihin palautteisiin, niin mä haluan, kun tähän liittyy huvittaviakin asioita, niin tämmöinen ehkä hauskin muisto tästä koronapassista oli se, että kun mietittiin, että miten mä voisin nyt tämmöisenä tartuntatauti vaarallisena ihmisenä auttaa sitä arjen niin kuin läsnätyötä, niin keksittiin, että mähän voin mennä pitämään sitä infektiovastaanottoa. Mä olin sille, että what? No peruste oli se, että koska siellä infektiovastaanotolla ollaan täysin suojattuna, että on semmoinen muoviessu, hanskat käsissä ja sitten on FFP-maski naamalla ja vielä visiiri, niin näin suojattuna niin mä olisin täysin turvallinen näille mahdollisille koronapotilaille. Eli se logiikka oli siinä, että kun mulla on sen maski naamalla, niin mun vaaralliset hengityskaasut ei vaaranna potilaita. Ja semmoinen maskihan istuu hyvin tämmöisessä partanaamassa, että sehän on tosi tiiviisti ja ei vuoda sieltä sivuilta. Ja muutenkin niin nämä maskithan on semmoisia, että virukset mukamas sinne maskiin jää. Se on vähän niin kuin pihan ympärille laittaisi tämmöisen verkkoaidan ja ihan sitä varten, että ei hyttyset tulisi pihalle. No jonkin verran se suojaa, mutta siitähän on aika laaja tutkimusnäyttö, että se ei suojaa. Ja mä olin vähän silleen, että onko tämä nyt ihan järkevää, että jos te pidätte mua rokottamattomana, niin miksi te laitatte mut sinne niin kuin koronalinkoon, että eikö se ole vähän silleen, että te vaarannatte työntekijänne ja sitten mietittiin, että niin joo, toisaalta näin on, niin se jäi muutamaan kertaan sitten tämä mun infektiovastaanotto, että mä en enää siellä sitten työskennellyt. Ja nämä meidän infektiovastaanotot oli aina iltapäivisin ja mulla on työmatkaa semmoinen reilu 50 kilometriä, eli silloin kun mulla oli tämä infektiovastaanottovuoro, niin mä matkustin aamulla sinne terveysasemalle. Mä sain olla siellä hallintorakennuksessa tekemässä etätöitä. Ja sitten kun tämä iltapäivän infektiovastaanottovuoro alkoi, niin oli sitten lyhyt matka sinne infektiovastaanotolle. Mutta koska mä en saanut kävellä, mä en saanut sinne käytäville mennä, niin se mun työmatka sieltä hallintorakennuksen nurkkahuoneesta, normaalisti mä olisin mennyt alakertaan ja sitten 2 lyhyen käytävän poikki, että se olisi ollut alle 100 metriä se matka sinne infektiovastaanotolle, mutta nyt silloin helmikuisena pakkaspäivänä, kun mulla se infektiovastaanottovuoro oli, niin ensin ulkovaatteet päälle, sitten kävellään tämän hallintosiiven toiseen päähän, mennään alas, mennään sieltä rakennuksen aivan toisesta päästä ulos, sitten mennään sinne ulos pakkaseen, kävellään sieltä hallintorakennuksen ympäri, kierretään parkkipaikka, kierretään terveyskeskus ja sitten siellä on vielä tämä neuvola-hammashoitosiipi, se kierretään vielä ja tullaan toiselle kadulle ja siitä sitten pieni matka, niin päästään tänne meidän infektiovastaanoton ulko-ovelle. Ja se oli, olisiko se joku 20-kertainen se matka ollut tai 10-kertainen, en osaa arvioida, mutta kuitenkin aika pitkä matka piti kiertää, vaan että mä en voinut sitä käytävän poikki tulla. Ja sitten siellä oli ovet lukossa ja mä soitan ovikelloa ja hoitajat oli siellä, että kuka siellä tähän aikaan on ja tulee avaamaan ja ihmettelee, että mitä sä tätä kautta tuut. Niin sanoin, että en mä saa mennä tuonne käytäville, että mä oon vaarallinen potilaille. Mutta esimerkkinä vaan siitä, että miten niin kuin hassu tilanne oli tämäkin. Mutta tosiaan ehkä se suurin juttu siitä, että tulin julkisuuteen tämän passista kieltäytymisen takia, niin suurin oli se ehkä suurin yllätyskin, että sähköpostiin, kännykkään ja ihan kirjepostinakin tuli palautetta. Ja se palaute oli jotenkin, se löi ällikällä. Ja vähän niin kuin vaikka tiesin, että nämä koronarajoitukset ja passit oli saanut paljon pahaa aikaiseksi, niin se joten tuli niin iholle.
että siellä oli niin kuin ihmisiä, jotka kertoi, että mä oon ollut tämän asian kanssa ihan yksin. Kiitos, että sä otit tämmöisen asian puheeksi, että anna toivoa, että oikeasti joku on tätä mieltä, että miten tämä voi olla totta. Että on tätä mieltä. Se on sinänsä yksi vähän jännäkin juttu, että tämä tietyllä tavalla ylitti sen uutiskynnyksen ja sensuurikynnyksen, koska paljonhan tämmöistä niin kuin näitä vastarannan kiiskiään sensuroitiin avoimesti. Että tämä ylitti uutiskynnyksen ja ehkä se on jotakuta harmittanut jälkikäteen sitten, että ei tämmöistä olisi pitänyt uutisoida. Ja yksikin äiti kertoi siitä semmoisesta tilanteesta, oli ajatellut, että mä oon nuori, terve nainen, mä en tarvii rokotusta, mä en halua ottaa sitä, koska tämä on tämmöinen uusi tuote. Tällä oli sitten lapsia, joilla oliko joku kouluesitys tai joku tämmöinen ja näitä tämmöisiä harjoituksia. Ja niin kertoi, että oli hirveätä selittää lapselle, että miksi äiti ei pääse nyt tähän juhlaan. Ja lapsi ei välttämättä täysin ymmärrä sitä ja se ihmetteli, että miten ihmeessä Suomi on mennyt tämmöiseksi, miten tämä on mahdollista. Ja kertoi siitä, että oli vienyt sitten lapsensa tämmöiseen juhlaan ja itse ei päässyt sisään ja ei muuta kuin parkkipaikalle autoon itkemään. Ja mä mietin, että tulemalla julkisuuteen omalla tavallaan, niin se, minkälaista kärsimystä nämä muut ihmiset oli saanut kokea, niin että mä pystyin tulemalla julki tämän oman vähän hassun esimerkin kanssa, niin että se toi lohtua ja toi toivoa monelle ihmiselle, niin se on ollut ehkä tässä semmoinen hienoin kokemus ja se todisti itsellekin, että ihan oikeassa olin, kun en näyttänyt koronapassia. Et valtava määrä ihmisiä on kärsinyt valtavasti näiden rajoitusten ja koronapassin takia ja tämä on varoittava esimerkki kyllä meille ja tämmöiseen ei pitäisi koskaan enää mennä. Ja ehkä on jotain tulossa jossain vaiheessa, että tämmöistä yritetään uudestaan, mutta mä ilmoittaudun kyllä kieltäytyjien joukkoon sitten tämmöisessä tilanteessa. Ja lopuksi tosiaan se, mitä mä oon tässä niin sanotusti kärsinyt, niin on hyvin vähäistä monen muun kärsimykseen verrattuna. Mutta silti, vaikka se kärsimys on ollut pientä, niin se ei tarkoita, että ne mitä mua kohtaan on kohdistunut, että se olisi ollut oikein, että se on väärin. Ja mä aina aion sanoa sen suoraan, että se on väärin tämä koronapassi ja nämä järjettömät hassuudet, mitä siellä oli. Eihän siinä ollut järkeä. Ei semmoista olisi pitänyt tapahtua. Mutta mulla ei mitään henkisiä traumoja, tästä on lähinnä huvittavaa. Ja se, että mulla ei ole mitään kaunaa ketään kohtaan ja on niin kuin antanut nämä vääryydet anteeksi, vaikka ei multa koskaan anteeksi pyydettäisikään. Ja tämä on niin kuin, moni on kokenut paljon pahempaa, kuten menettänyt oman lapsensa. Että lapsi on pakotettu ottamaan rokotus ja lapsi on kuollut. Voiko mitään pahempaa tapahtua? Ei voi. Jos mulla olisi tämmöinen asia sattunut, niin voisinko sanoa, että en olisi katkeroitunut tai että voisin antaa anteeksi. Vaikea sanoa, mutta tiedän sen, että katkeruus on semmoinen mielen syöpä, että se on semmoinen, että kannattaa yrittää antaa anteeksi. Mutta se ei tarkoita, etteikö jatketa taistelua tämmöistä niin kuin pahuutta ja vääryyttä vastaan. Että haluan ainakin ilmoittautua taistelijoiden joukkoon edelleenkin, jos tämmöistä jatkossa tulee. No sanotaan näin, että se on varmaan, että en ole asiasta ottanut selvää. Eli on luottanut, että on joku, joka on mua fiksumpi, mikä on niin kuin helppo, koska paljon on mua fiksumpia ihmisiä. Ja on luottanut, että kyllä siellä valvontaviranomaiset ja tämmöiset pitää huolen siitä, että mitään tämmöistä isoa pahuutta ei voisi tapahtua. Mutta sitten kun oli tämmöisiä kysymyksiä, mihin ei saanut vastauksia ja selkeästi järjettömiä asioita tehtiin
ja ei ollut oikein perusteita, ei ollut tieteellisiä perusteita. Tuli vähän niin kuin pettymys, että miksi näin tehdään, jos ei, niin kuin, ei ole tämmöistä selvää dataa, että tähän tämä perustuu. Ja sitten kun alkoi kyseenalaistaa, että miksi näin tehdään, niin alkoi selvittää tietoa, hakea tietoa, ihan tutkimusnäyttöä eri asioista. Ja siellä alkoi selviämään aika hullujakin juttuja. Muun muassa parikymmentä vuotta sitten markkinoille tullut tämmöinen Vioxx-tulehduskipulääke, niin on semmoinen opettavainen esimerkki siitä, että miten joku tuote voi olla monia vuosia markkinoilla ja se ei olisi alun perinkään pitänyt tulla markkinoille ja se arviolta tappoi kuitenkin aika monia kymmeniä tuhansia ihmisiä maailmanlaajuisesti. Mä oon itsekin määrännyt tätä Vioxxia ja harmitti silloin, että nyt se vedettiin pois markkinoilta tämä vatsaystävällinen tulehduskipulääke. Mutta nyt kun on siihen tarinaan tutustunut tarkemmin, niin näkee, että siellä on tätä korruptiota ja siellä ei välttämättä siellä valvontaviranomaisissa ole kaikki niin hyvin kuin sinisilmäisesti voisi ajatella. Ja kyllähän jos tutustuu Big Pharman menneisyyteen, niin siellähän on valtava määrä erilaisia tämmöisiä oikeusjuttuja ja on todettu, että he on syyllistynyt moneen vääryyteen ja on joutunut maksamaan miljardikorvauksia, ei kerran, ei 2 kertaa, vaan se on semmoinen toimintamalli, mikä toistuu uudelleen ja uudelleen. Ja kieltämättä nyt tässä tapauksessa, kun puhutaan koronarokotteista, niin mikään muu tuote ei ole tuottanut niin valtavaa voittoa kuin koronarokotteet. Niin olisi mielenkiintoista saada tämmöinen riippumaton arvio siitä, että mitä koronarokotteiden taustalla ja se hyväksymisprosessissa ja kaikissa näissä on tapahtunut. Ja kyllähän siitä aika paljon tietoa on, mitä muun muassa, että ne rokotteet, mitkä mä otin, nämä 3 Pfizeria, niin niitähän ei ole tutkittu alun perin tässä isossa yli 44 000 potilaan tai ihmisen tutkimusaineistossa. Että siinä tutkittiin aivan eri tavalla tuotettua rokotetta ja se ikään kuin muljutettiin mukaan tämmöisellä Process 2-tekniikalla tehty massatuotantoon sopivampi rokote, jossa niin kuin väitetysti olisi paljon isommat ongelmat. Ja miten tämä on mahdollista, että tätä tuotetta, mitä mäkin olen ottanut, mitä miljardeja on jaettu maailmalla, että miten on mahdollista, että valvontaviranomaiset ei vaatinut vähintään yhtä kauan kestävää tutkimusta, mitä tehtiin. Sitten sehän oli lyhyt tutkimus alun perinkin, kun ohitettiin monia vaiheita ja nopeasti piti saada tämä pelastaja markkinoille. Niin se on semmoinen iso kysymys, pitäisi niin kuin ilman minkäännäköisiä tunnelatauksia niin kysyä ja perusteellisesti selvittää. Et nyt kun valtava määrä on saanut rokotteita, niin ei enää voida palata siihen, että tehdään tämmöinen placebo-kontrolloitu tutkimus näillä valmistajilla, kun melkein kaikki on rokotettu. Ja se on tietyllä tavalla kokonaan menetetty tämä mahdollisuus. Ja toisaalta voisi kääntää sen niin päin, että jos tämä rokote ei olisi niin turvallinen kuin väitetään, niin voisi kuvitella, että se näkyisi jossain tilastoissa niin kuin kuolintilastoissa, että voisi kuvitella, että tämmöinen kuolleisuus olisi noussut, jos jotain ongelmia näissä rokotteissa on, mutta jokainen voi käydä katsomassa, mitä nämä tilastot kertoo. Kyllä kai se on aika turvallista, että on joku viisaampi, johon voi luottaa. Ja se on varmaan riippuu hyvin paljon kulttuurista. Eli täällä Suomessa me ollaan varmaan toinen ääripää, että me luotetaan ja kaikki on hyvin ja hyväksytään se, mitä Yle-uutisissa kerrotaan. Ja tietyllä tavalla saadaan hyvin yksipuolista tietoa, kun sitten taas esimerkiksi tuolla
entisissä kommunistisissa maissa, jossa on huonoja kokemuksia sitten hallinnosta, niin siellä ollaan kriittisempiä. Että jos siellä sanotaan, että tämä on hyvä, niin muistetaan menneisyydestä, että jos siellä tämä hallitus on sanonut, että tämä on hyvä, niin se ei välttämättä pidä paikkaansa. He osaavat olla kriittisempiä. Ja sitten tuolla rapakon toisella puolella Yhdysvalloissa, niin siellä hyvin pitkälle, siellähän on varsin pitkälle viety sananvapaus, että siellä on mahdollista kyseenalaistaa ja ehkä eri tavalla kasvatetaan lapsia ja ihmisiä kriittisyyteen, niin siellä on ehkä isompi tämmöinen nurisijoiden joukko ja kyseenalaistajien joukko, mutta kyllä se varmaan turvallista on olla turvassa ja ahdistavat asiat on ahdistavia, jos niitä alkaa kaivelee, että se on hyvin tämmöinen kulttuurillinen asia. Ja tietenkin jos ihmisellä on semmoinen niin kuin terve mielenkiinto selvittää asioita, niin silloin usein löytääkin asioita. Ja joskus ne asiat on aika tuskallisia ja silloin jos se tosiasiat käy liian tuskallisiksi, niin voi olla, että niitä ei halukkaan kaivella ja palataan sitten siihen hyvän olon tunteeseen, että kaikki on hyvin. Mutta se, että kuinka kauan voi elää tämmöisessä tietynlaisessa kieltämisen tilassa, niin se on oma juttunsa. Että oma tarinani on tämmöinen heräämistarina, että oikeasti ei ole hirveästi asiat kiinnostanut ja on vaan luottanut sinisilmäisesti ja kieltämättä ihan uusi maailma on avautunut, kun osaa vähän kriittisestikin tarkastella asioita. Kyllä se että niin laajalti tehtiin tämmöisiä samanlaisia päätöksiä ympäri maailman, niin mä oon sitä miettinyt, että mikä taho siellä on ollut taustalla. Että Ruotsi nyt oli semmoinen kapinallinen, että siellä Tegnelli teki vähän omalla tavallaan ja häntä jostain syystä ei saatu sillä tavalla sensuroitua, mutta jos tarkemmin katsoo pandemian alkuaikana, niin siellä oli tämmöisiä erittäin tunnettuja ja niin kuin arvostettuja kollegoita, epidemiologeja, jotka niin kuin sanoi, että näin ei pidä tehdä, esitti oman kritiikkinsä, mutta sitten nämä vaimennettiin, ne sensuroitiin pois, jälkeenpäin katsottuna he oli oikeassa. Ja tämä pitäisi mun mielestä perkaa perusteellisesti, että mikä siellä on ollut taustalla, että miten maailmanlaajuisesti samanaikaisesti tulee samanlaisia järjettömiä asioita. Ja jotenkin mulla ei ole semmoinen olo, että tässä ollaan vaan niin kuin ajateltu, että pyritään niin kuin hyvään, vaan tässä on jotain tosi oudolta tuntuvaa. Ja se olisi jännä niin kuin perusteellisesti selvittää, että mikä siellä taustalla on. Vaikea sanoa. Tuntuu, että siellä on joku semmoinen, mistä ei oikein sitä ei saa oikein käsiin, että mikä siellä taustalla vaikuttaa. Se on jännä. Netti, jos tutustuu, niin sillä on monenlaisia nimityksiä. Joku taisi nimittää tätä blobiksi. Mutta kaikenlaisia teorioita on olemassa. Paljon käydään nyt keskustelua EU:ssa tästä sananvapaudesta. Mun mielestä tämmöisen vapaan yhteiskunnan perusasia olisi, että saa sanoa asioita vapaasti. Se, että jos sanoo jotain semmoista, mikä saa aikaa pahaa, niin siinä on lait sitten, joiden perusteella voidaan tuomita. Mutta tosi tärkeää olisi, jos jatkossa tulee joku tämmöinen pandemia 2, kun tulee, että tarkastelee näitä asioita kahdelta kantilta ja oikeastaan ihan kaikkeen liittyen, niin se on tosi mielenkiintoinen tarina. Vaikka joku asia, sä oot täysin varma siitä, että näin se on, niin tutustu vastapuoleen, niihin ärsyttäviin vastapuolen väitteisiin ja tutustu niihin perusteluihin ja sitten mietit niitä omia perusteluja, että mihin se oma maailmankuva niin kuin kuuluu ja mitä mieltä on ja vertaile niitä. Kolikon molempia puolia. Ja jos sitä tuntuu, että hetkonen, että onko mä sittenkin väärässä, niin se on semmoinen tuskallinen
prosessi, mutta kyllä siihen totuuteen kannattaa aina niin kuin pyrkiä, että totuus tekee vapaaksi. Ja joskus se vaatii semmoisen oman kipuilunsa, että pääsee sitten tuntemaan sen totuuden. Mutta se ehkä olisi semmoinen, että älkää uskoko kaikkea, mitä luette tai kuulette, ja tutustukaa aina molempiin puoliin ja tehkää sitten, koetelkaa kaikkia, pitäkää se, mikä hyvä on. Miten itse koet korona-ajan? Oliko mielestäsi vääryyksiä, kohtuuttomia, mielivaltaisia päätöksiä tai rajoituksia? Jos näin koet ja tunnet, kirjoita siitä meille. meidän vuoksi @gmail.com. Kiitos.